Hyvän työntekijäkokemuksen aikaansaamiseksi tarvitaan kokonaisnäkemys. Hän näkee, että portaat loppuvat, mutta hän ei näe. Pitää myöskin coachata jokaista työntekijää henkilökohtaisesti, jotta he pääsevät kaikkien esteiden yli, eivätkä jumiudu sinne esteisiin. Koska esteiden yli, kun pääsee, niin päästään tähän onnellisen työntekemisen paratiisiin. Ja siellä onnellisen työntekemisen paratiisissa kaikki kuuntelevat toisiaan, seisovat organisaatiossa samantasoisella portaalla, kukaan ei ole toinen toistaan korkeammalla. Siellä on myös aktiivista vuorovaikutusta työntekijän ja hänen asiakkaidensa kanssa ja asiakkaiden asiakkaidenkin kanssa. Arjessa on kuitenkin realistista se, että joskus rupeaa pännimään, niin pitää olla ne niin sanotut vitutusmittarit myöskin olemassa niin, että nähdään, kun ne rupeaa vilkkumaan punaisella. Hyvässä organisaatiossa, hyvässä työntekijäkokemuksessa ei tarvitse samaistua ja olla täsmälleen samanlainen kuin kaikki muutkin, vaan voi olla myöskin jotain omaa, mutta jotain yhteistä pitää tunnustaa, mutta sitten voi myöskin tunnustaa omaa väriä. Hyvässä työntekijäkokemuksessa myöskin kerätään onnistumisia, vaihdetaan niitä, kerrotaan aidosti myöskin niistä luurangoista, mitä työssä löytyy, niin että kaikki tietävät, missä mennään, ja kerätään niitä hyviä kokemuksia yhteiseen aarrearkkuun, josta voidaan ammentaa. Nämä ovat tässä symboloimassa sitä, että työnteko, vaikka ollaan vakavien asioiden kanssa tekemisissä, niin täytyy olla välillä myöskin hauskaa, ja sitä varten pitää järjestää aina välillä jotain tempauksia luonnossa, tiimiretkiä, tiimitekemistä, jossa yhdessä tsempataan muidenkin asioiden parissa kuin työasioiden parissa. Töitä voi joskus tehdä myöskin vähän erilaisessa ympäristössä, jotta saadaan uusia ideoita. Ja luontokokemusta pitää järjestää kaikille joko työn puitteissa tai näillä vapaa-ajan retkillä.